Warsgamen. No, nyt mä tein videota. Eli nyt tässä on ruokaa. Ja mä en nyt yleensä tee kokkausvideot ihan vaan sen takia, kun mä tiedän, että joku on mua parempi siinä. Mutta mä yleensä käyn kaupassa sillä, että mä en tiedä, mitä mä teen ruokana, vaan mä katson ne ostokset sieltä läpi ja sitten siitä päättelen, että mitä ruokaa mä tekisin. Ja yksi, mikä nyt mä suosittelen, on se, että otat vaan teet periaatteessa jauhelia kastiketta. Tää on niinku vähän niinku pyttipanna säännöllä, että mitä vaan periaatteessa voi laittaa, no mikä nyt tietenkin sopii, mutta totta kai nyt voi mennä niilomeen, niin yksi sieltä tuntuu. Mutta tosiaan näitä ja natsoja. Mä suosittelen noita Indian Natso originaaleja, koska ne on kestäviä. Tässä on siis tärkeää, että se jaksaa ottaa tuon kuorman ja sitä voi dipata ja vetää suuhun. Tässä mun versiossa on nyt siis jauhelihaa, tomaattimurskaa, kinnipapuja, sitten paprikaa, aurinkokuivatettuja tomaatteja, maissia tietenkin ja sitten mausteeksi mustapippuria ja umaamimakusta, tai tämmöistä niin kuin luonnollisen umaamimakua tuovaa maustetta. Ei ihan turhaa varmaan sitä nyt laittaa. Sitten ihan pizzamaustetta. Ja se on siinä. Ja sitten vaan herkuttelemaan ja laittamaan sitten johonkin kulhoon tätä ja nöm, on se hyvä. Mut hei, ei mulla sen kummempia. Moro. Niin ja tekilaa mä tähän vois vielä laittaa, jos mulla olisi. Se tuo semmoista mukavaa vahvuutta siihen ja yrttisyyttä. Mutta näihin ruokaisiin erittäin maittaviin tunnelmiin. Hei.